Moi! Seinällä jokainen koululainen kokoaa itselleen portfolion peruskoulun aikana ja viimeistään 3. luokalta lähtien se tehdään tänne Office 365 eli seinäjokelaisittain boksiin. Ja mä näytän tässä nyt miten se tehdään. Eli oppilas avaa ensimmäisenä OneDriven ja tekee tänne oman kansion tälle portfoliolle. Eli uusi kansio. Laitetaan sille nimi. Ja sitten meillä onkin siellä kansio, jonka nämä kaikki kootaan. Ensimmäisenä tämän jälkeen se kannattaa jakaa opettajalle, niin että opettaja pystyy sitä myös tarkastelemaan, joten siihen jakamiseen on monta tapaa, mutta esimerkiksi tältä jakaminen sarakkeesta voi se sitten opettajalle jakaa. Eli oppilas valitsee, että kutsuhenkilöitä ja kirjoittaa sinne sitten opettajan nimen, esimerkiksi tähän tyyliin. Ja painaa sitten, että jaa. Okei, meillä on siellä portfolio ja useimmiten varmaan tässä tapauksessa jo on sitten joitakin tiedostoja valmiina, mitä sinne oppilas mahdollisesti haluaa laittaa. Ja mä nyt näytän esimerkin vuoksi tästä esimerkiksi tämä sanelu, niin sen saa ihan vaan hiirellä painamalla raahata tuonne portfolio-kansioon. Ja otetaan tuosta vielä toinenkin matkaan. Näin. Sitten voidaan mennä sinne kansioon ja täältä se sitten näyttää. Ja monessa tapauksessa varmaan sitten oppilaalla voi olla siinä laitteella, mitä hän käyttää, niin jotakin esimerkiksi kuvia, mitä haluaisi tänne siirtää, niin se onnistuu tuolta lataa palvelimeen kohdasta. Valitaan kuva ja näin se alkaa sinne sitten siirtyä. Ja tuolla näkyy se, että missä vaiheessa tämä kuvan siirto on. Varsinkin juuri kuvilla ja varsinkin videoilla se siirtäminen voi joskus kestää useammankin minuutin, mutta kyllä se sieltä sitten tulee. Jossain vaiheessa, kun näitä tiedostoja alkaa olla aika paljon, niin voi olla syytä sitten vielä vähän järjestellä tätä paremmin. Eli sinne kannattaa tehdä kansioita eri oppiaineille. Esimerkiksi laitan nyt äidinkielen ja toisen kansion vielä laitetaan vaikka kuvis. Ja niitä voi tehdä sitten käsitöille ja matematiikalle ja niin edelleen. Ja sitten vaan siirrellään taas oikeisiin kansioihin. Ja katsotaan, että ne siellä on ja onhan ne. Toinen tapa siirtää, ja mikä myös auttaa silloin, jos on vahingossa siirtänyt väärään paikkaan, niin on niin, että rastitaan se tiedosto. Valitaan, että siirrä kohteeseen. Ja sitten täältä voi täältä näkee OneDriven kaikki kansiot, mitä on, niin sieltä on sitten helppo valita se kohde, että mihinkä haluaa kyseisen tiedoston siirtää. Eli nyt menee tuonne kuviskansioon ainakin tämä. Ja valitaan vielä siirrä, niin se menee sinne. Ja nyt kun tämä on opettajalle jaettu, niin sitä on sitten opettajan helppo tarkastella ja sitten antaa palautetta siitä, että miten asiat on sujunut. Vuoden lopussa kannattaa tehdä vielä semmoinen siistimistoimenpide, että tehdään vielä yksi kansio. Ja esimerkiksi 3. lukuvuoden lopussa niin laitetaan sinne, että 3. luokka. Ja siirretään kaikki 3. luokan aikana tehdyt kansiot ja tiedostot tonne 3. luokan alle. Niin sitten kun 4. luokka syksyllä alkaa, niin meillä on täällä tyhjä, siisti tila portfoliota varten. Sitten peruskoulun loppuvaiheissa niin näistä tiedostoista, mitä näihin sitten kansioihin on kasattu, niin voi sitten esimerkiksi koota vaikka OneNote-tiedoston tai Word-tiedoston tai mikä nyt sitten onkin oppilaan kautta opettajan mielestä järkevä tapa. Tai sitten pitää ne ihan tässä muodossa.